Heipä hei, meikäläinen olisi Foxionne ja tänään kuvaillaan vähän GTA MC:tä Timuissa ja nyt sano moi. En nyt ihan, moi. En Joo. mä nyt ihan tiedä vedetäänkö me Timuissa, mutta joo. Joo niin, Danikin kanssa ollaan. Noin. Ja tälleen. Ja mä nyt tähän heti jakson alkuun nostan M16. Ei jaksa, siinä menee hirveästi aikaa. No ehkä ei. Mut Ostan videon jälkeen. vai M16 for 5K MS G mi if u sel no, Master Pluppia THX. no mitä? Kiitti THX. Master Pluppi. Ota. No mitä se antaa? Se antoi mulle katana. Hehe. Terä Sarnes kakkosella. Hehe. Se tarkoittaa understand. I don't understand. Disco Bandi. Hmm. Nyt ei ole paljon pelaajia edes onlinella. Kohta 30. Onko sulla XP-bottui? Jos on. Niin. Onko sulla M16? Ota. On. Kenellä? No niin, hyvä. Niin. Mulla on 2 dessua, eiks niin, Foxone? Juu. Ja mistäs mä sain? Oltiin just äsken ennen kuin sä kuvasit, Niin. me Boomeilla. ollaan bunkkerissa ja me jutellaan Foxonen kanssa ja sanottiin, niin kysytään, että mitä, älä vene, niin kysytään, että entäs jos löytäis nyt jonkun tier 5 ja just sillä samalla hetkellä kun mä sanon sen, niin mä alan huutaa täysin, että mä löydän dessun, eiks Joo. niin? Ja Älä se nytten mennään. Joo, ja mulla on 2 dessua. Mä en tutti muissa. Okei, no mene silti nyt kentälle jo. Mulla on 2 senderstaffia, eiks niin? Juu. Joo. Muuten pikku hetki. Kautta viiva Hiljaa. Joo. Voi vitsit. Noin. Ottakaa. Muistakaa katsoa Näin. munkin videoita. No mulla ei oo. Mä teen vaan tiedostoihin kyllä tällä hetkellä, että mulla ei oo edes kanavaa. Tiedätkö sä sen trollface? Se on hauska. Oliks se niin? Joo. Antaa olla. Kautta viiva. Mennäänkö vaikka luuttaa? Eikö mennä tappaa? Eikö mennä luuttaa? Okay. Ota. Itse asiassa mä menen ainakin tappaa ja vähän luuttaa. Niin joo. Marssimies, kuin pitkistä sun videos tulee? Kuin pitkät? Yleensä 10 minuuttia, sillä niiden uploadaamisessa kestää silloin sakaaminsa. TPA Dani. Fox. Ei. Laitoinko sä TPA? Foxone. TPYS, noin. Oota, nyt. Mä hyväksyn. Hyvä, joo. Hyvä hetkonen. Hetkonen. Ei kannata. Liiku nyt, liiku. Joo. Mä haluun sinne. No, Älä. Kiitos. Luojan kiitos. no mitä? No kun mä joudun veden alle. Ok, Siellä ei ollut mitään muuta kuin vettä. ok, no. Tää on aika huono paikka. Hei, mennäänkö takaisin boomeille? Jaksaaks? Ei jaksa. Jaksaa. Minne suuntaan mennään? Tällä sillalla ei oo kai mitään tarkoitusta, joten mennään tonne suuntaan. Jos sieltä edes päästäis, jos sieltä päästäis edes minnekään.
Joo, päästiin. Enää 2 panosta Interstaffeissa. Ja nyt on enää 1. Ja nyt pitää ladata. Nyt on 5 panosta ja ihan just on 10 panosta. Joo. Mennään hangaareille vai mentäisikö? En mä tiedä. Mennäänkö sinne luuttaamaan? Okay. Ja myös Mutta sä saat vartioida, sulla on parhaimmat armorit. Kautta viivaa feed. Onko sulla oma gängi? Ei. Tee. Ei. Miten se tehdään? Kautta viivaa G-kreate. Mitä? Kreate. Niin. Niin. Kreate. Kautta viivaa G-kreate ja sitten niin Se on gängin nimi. Niin. Tills det kommer ett tydligt nej i livet. Men jag skulle vilja liksom vända på steken och istället för människor att försöka aktivt lyssna efter ett ja. Är det här okej att göra? Och är man det mest osäker så är ju det enklast att göra att fråga. Jag tycker det är bra. Hur ofta väntar man faktiskt på det där ja-et? Mitäs siellä kuuluu ruotsalaista ääntä? Ja, det är ganska intressant. Äiti kattoo. På det sättet, men det kommer att se länkar på samma sak. Jos sulla on oma huone, niin voisit laittaa sen oven kiinni. Måste jag alltid liksom vara ett tydligt nej Ei ole. för att det ska liksom vara problematiskt. Troll. Noin, onks mun gängi? Häh? Försöker man krama någon som står där som en trästol. Niin, ja mitä sit mä oon tehnyt, kun mä oon tehnyt sen nimen? Niin, kuinka paljon sulla on balansseja? Balanssi 80. No okei, sulle ei riitä. Niin just kuinka paljon sen pitää olla? 1000, eli tonni ja kautta viivas paavana. Mä itse asiassa teen sellaisen. Ai mulle itselleni. Ei vaan minulle. Ja sitten, Oman gängin vai? jep, Voiko sä tehdä mulle, kun mä oon aina toivonut gängiä? sä pääset mun gängiin. Riide. On niin kilttiä. Nope. Men som vi också kom in på här i inslaget var ju det Anna mulla tonni. Mä voin tehdä se. Kautta viiva G. Kreate. Mikäs voisi olla hyvä nimi? Muuten tee semmosen, minkä mäkin haluan. Troll Files. Troll Files. Hei. Tee Troll Files. Oota. Mikä sen nimi on? Suomi YT. Voi vitsi, se maksaa enemmän kuin tonni. Muuten tee semmoset code armor tai semmoista, että me vedetään koko ajan code armoreissa. Joku semmonen. Joskus sellainenkin tulee. Niin, mutta tee semmonen gängin nimeksi, että niinku me vedetään koko ajan code armoreissa. Se nyt vedetään kodeissa. Semmonen olisi kiva. Voitko sä tehdä semmosen? En. No millainen se Noin, nimeksi Suomi tulee? YT. Jag förstås att så länge kvinnan slåss som mannens egendom så Ja skulle jäi hon massi. Voi vara vitsi. att hon var ju hans. Det pratas jättemycket nu för tiden om man ser i tidningar och i TV och så vidare om hur ska man bete sig. Sulla on se gängin parhaimpia tyyppejä, eiks niin? No niin, ja kautta viiva G invite Mä oon 0 talolla. 1 Onks sulla nyt oma gängi? Danik. Exakt, om du har en tendens att Onks sulla oma gängi nyt? Joo. Onks siellä G-homet? Ei oo vielä. Laittaaks hangaareille ja boomille? Joo. Koska mä oon aina halunnut, et G-homet on hangaareilla. Juu. Ja boomeilla. Ei boomeilla, laittaa jollekin muulle. No boomeille kannattaa. No niin hei. Hyväksyytkö? Ei, mulla ei oo vielä tullut semmoista. No. Sä oot jo jossain muussa gängissä. Niin kautta G. Mitä? Leave. Kautta viiva G leave. Kautta viiva. You left Mavia Club. Noin. Mitä mä laitan? Kautta viiva G join toi Suomi YT. Joo, ja
Väli, YT. Ei oo väliä. Det börjar. Siinä ei ole väliä. Självklart så går inte alla killar Näin. Noin ja nytten. Hyväksyppä toi. Mä tuun sinne. Se ei ole ketään muuta. Niin. Laittaa sinne paljon rahaa, sopiiko? Jag lägger på dessa vuxna överlag som fostrar barn och unga, men också Mitä sä niinku teet? liksom solidariskt på något sätt. Admin. Jee, mä haluan olla admin. Noniin, hyväksy jo. Katso teet. Onks sä... onks sä vielä tehnyt sitä videoa? Koko ajan teen. Okei. Kuten kaikki katsojat huomaakin. Sä levisit. Mitä mä tein? Sä levisit. Elikkä kuolit. Jee. Meillä ei oo siellä, laita sinne pikkasen rahaa. Laita Niin ite. mä otan sieltä ne rahat. No mä ehkä klikkaan sut tossa ne rahat ainoastaan otat sen. Bullavalle. Moi toivon tuo joo. Vois itse asiassa kautta viiva G-invite. Toivon tuo ja Foxonen jär. Ei. kautta TP YE. Joo, TP YS. Noin. Mä otin siitä ne assaltammat haittaakse. Haittaa. Mä laitoin siihen sotkunammoa. Mä laitoin siihen sotkunammoa. Missä siinä? Mä Tossa. olis laittanut Dessupojat jänkin nimeksi. No ei. Kivasti ammuu mulla. Hei. Mä vahingossa otin väärää asemaa. Joo, mut otappa nyt noi sun kengät. Joo, missä on? Tossa. Försöka prata med någon. Det finns proffs som jobbar också med det här. Och så finns Missä sä olet ja mitä sä teet ja mitä? Mitä? Paikallas. Så finns det en hemsida, otan vastuun.fi. Dit man kan gå in och folk som Mä yritin ampua sua. vända sig, men också tycker man att man jobbar med sig. Pitäis ek... Mä laitan kautta Niin. GC. Ai mitä? Laitan GC. Näin. Admin. Laita sinne joku vähän rahaa. Som du säger, man kan ha lust att mörda någon, men så länge man bara är arg och känner det så är det inte farligt. Det är nu när man går över gränsen och gör det som det är katastrof. Men det här Hops. man det här, att Mä laita ite. man jobbar med och man kan hjälpa sig stopp det. Men det är viktigt att köpa. Laita sinne G-hommet nytten. No, Kuinka paljon se ei maksaa pysty. yhteensä? Kautta viiva... Ai mitä? Kuinka paljon se jängi maksaa? 2,5k. Miten sulla oli siihen varaa? No otin tuolta E-chestistä. Kuinka paljon sulla oli siellä silloin? No, 30. toivon tuo ja tuukko mun gangiin. Niin saat Ollen. helper ja tää on Tube, sanon nyt Tube Gang. Toivon tuo Tuukko mun gang ja Mikä on Tube Gang? no siis, että täällä kuvaillaan ja tälleen. Yeah. Kuinka kauan sä oot kuvannut? Kohta jotain 10 minuuttia kai. No, No, muuten mennään nyt taas minuuttiin. No. Et me nähdään toi. No, se olisi moi. Ja niin. Eiks niin? Muistakaa tilata hänen kanavaa. joo, moikka moi ja moho seuraavan jakson asti.